Mestis. Hockey League. Helppo muistaa. Näin Nättinen pelaa päätyyn kiekkoa. Appelgren luistelee perään. Ja siellä hyvin puolustaa. Ja siinä tolppakin on kolasta. Ja lisää tulee yritystä. Ja kyllä! Sieltä siirtää Joona Jääskeläinen kiekon reppuun. Aika lailla... Harjoiteltu kuvio. Ensiksi tuolta aika lailla huonosta kulmasta tolppa kilahti, mutta Jääskeläinen oli hereillä. En oikein nähnyt, mistä se pomppasi tuohon, mutta tuurillahan ne laivatkin seilaa. Jos nyt oikein muistan, niin siitä saakka, kun Kodla tuli tänne, niin on vuorotellen pelanneet. Vaikka on ollut hyviä pelejä, niin silti on aina vaihdettu ja taas ollut huonompi, niin aina vaan vaihtuu. Että en tiedä sitten ihan tarkkaan, mikä siellä on. No nyt sinne meni sitten. Olli Matti Järvelä. Olli Pekka. Olli Aleksi. Eiku mikä se nyt oli? Järvelä kuitenkin. Olli Matti Järvelä, totta kai. Hienosti rystyllä. Rystyllä siirsi kiekon. Menikö jopa längeistä? Joo, taisi mennä tuossa tota... Monesti puhutaan paljon noista aloituksista ja niiden tärkeydestä, niin tässä oli ihan klassinen, että se ei riitä, että siihen mennään paikoille. Siinäkin sentteri kaivoi sen kiekon taaksepäin. Siinä jo menee vielä sitten Lehtokin. Ja näin tulee heti maali. Siitä sitten rokottaa Roki heti. Siis mä en nyt oikein ymmärrä tuo tilanne, mikä tapahtui tuolla päädyssä. Hermeksen pelaaja nuri, mistä sitten osuu maila Rokin pelaajaa naamaa. Joo. Ja käsi nousi pystyy. Nyt aikailee Roki hieman. Tässä oikeastaan kuluu nyt sekunnit sitten umpeen. Joukkuet täysi lukuiset ja Zorek vetää ja voi vitsi mikä veto! Oli kova tykki viivasta. Ja... Harvoin viivasta lähtee tuommoista niinku ilman ohjuria. Että joo, ihan suora, joo. Kovaa tarkka laukaus. En tiedä oliko siinä sitten pikkusen... Maskia. Nyt muistin vasta, että täällä on taas tää monitori, mistä voisi nähdä jotain. Siinä Zorek pari askelta vetoo. Ei, siellä oli kaksi maskissa. Joo. Ei varmaan nähnyt, mutta oli kyllä laatu lauka. Yli menee maalista. Hyvää työtä jatkaa nyt sitten ykköskenttä Hermekseltä Rekonen. Aleksi Rekonen vetää siihen päin Plysterovia. Ja hieman varmaan tuo sattuukin. Ikonen. Sieltä vetää Aleksi Rekonen. Hienosti yläkulmaa heittää, takaa yläkulmaa. Ja siinä hölsää ei tiedä kyllä mistään. Joo, tuossa kun oli jo aikaisemmin puhetta näistä nykyveskareista, niin tässä on niin kuin mun mielestä se suuri heikkous heillä niin sanotulla perhosveskareilla. Tässäkin näkee, kun kiekko on lähellä, lapa nousee tai yleensä ollaan lähelläkään maalia, niin ne pelaa tosi matalalla yleensä käytännössä polvillaan siellä. Että silloin nuo ylänurkat on aina auki niin kuin tässä.